frente, nos metemos caminando en el juego. El problema con tu ego, que tú te no vives yo pensando lo de menos. Desde que yo ando en la calle sabio contra mi gente. No es lo mismo ruling con maná de delincuentes. Y no es por el teléfono, es que tú le des el frente. No quiera que me altere y la sangre se me caliente. Desde que yo ando en la calle sabio contra mi gente. No es lo mismo ruling con maná de delincuentes. Y no es por el teléfono, es que tú le des el frente. No quiera que me altere y la sangre se me caliente. Desde que yo... I don't know if Okei. Nais mennä vaan. No näköjään. Joo. ever gonna start. Yksi jäi CT pihaan. Hyvä, kiippistikin. Minä on Se mulla tupla. tuple. Mulla on yksi. Jäi. Reminding myself. Toinen vielä mun mielestä. Everything is life. Haju. Oi! Jekin Darks. Kysymys. Ui vittu Jekku! Ase. Ota se ase. Ota se ase. Haloo vittu. Ota se pelle. Tapa ittees. Behind. Siellä on yksi vihu vielä loppis. By the door. Frame out. Just vika noskil nyt. Wallet on the ground. Ui vittu näittekö kotona? Bag of rubber bands. Everything is life. Siinä on reikä siinä siellä. From now I'm legally blind. on, this is who I'm gonna be. Anywhere. You're not running anywhere. There's no running, there's no escaping, there's no escaping. Mitä Oli legit Aleksi takana. Ui vittu mikä pinssi! Lopeta! Lopeta! Mitä se lentää vittu. Onks toi Eagle niinku Pingviini referens vai? Tekis se eläimet ääni? Tekis se eläimet ääni? Mä tiedän. No mitä muuta ne tekee, jos ne asuis ping. Mikä päällä? Air conditioning. Kyllä mulla on antekläntte päällä. Jolle. Kivellä Uudet lista. pelit, Mä uudet jaksan ostot. tätä. Mä yritän tapaa kaikkihan tästä. Jolle osto, ota osto. Jolle. Vittu saake, haista legit vittu saake, tappaa itses, please. Se pelaa osuu paskasta, tulee vittu kyynel naamalla, kun mä oon niin paska pelasta. Sitten mä katon ylös vähän, mä oon siis sillä, että tässä lukee You got this. Sitten tiiäks, put your game face on, niin mä aloin vaan pelaa. Joo, toi on hyvä. Tiiäks Venä, mä pistän ton hyvän kifin, mä näytän tolta ajat sen jälkeen. Vaikka toi ajan, en mä jaksa etsiä enempää noita kifejä. Jolle pelaa Steam-panitte tupalaisten kanssa, ja tuli sitten Discordille tyylissä.
No, skittu ikinä kun ne kiinni. Are you able to change the script? Neza, are you gonna play with us? No. Why did he say so? He's never gotten that loud before ever. It was so scary. That actually scared me. Oh my god. Mut Nine Stage, se on kyllä siitä Nine Stage vähän liian kaukana. Se on vähän sitä... Ei ole. Turpakiissakin oikeesti. Ei ole. Pitää oikeesti tulla tappaa. Joo. Oh. Yeah. Yo. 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 I shot you before. Yeah, it's okay. She's not sorry, bro. Wait. Whoa. What am I shooting? Stick with me, I got the beat. Don't jump down. Don't jump. You're in there too. You are in there too. We can get out here. Oh, we can. Good game, bro. You too. Oh, wait, hold on. Now I can't listen. You should have said so, bro. You should have just said so. Fucking loser, huh? Eli? Vitun! Vitun! Siinä olisi jotain! Siinä olisi jotain! Okei. Epstein! Se on Epstein! Se on 4! Vittu!